Karavan messuille ollaan matkalla. Käydään katsoa, onko siellä mitään uutuuksia tai muuta mielenkiintoista. Porukkaa on todella paljon ja sitten osa tulee paikalle tietysti matkailuautoilla. Mekin mietittiin, mutta onneksi ei tultu, koska täällä on vähän ryysistä. Meillä on siis ennakkoliput, niin me mennään tästä ilmeisesti sisälle. Täällä on tämmönen karavan suunnistus lapsille. Kerää leimat tohon, niin sit saa jonkun palkinnon. Meneekö Janne suunnistamaan? Ja autoja tietysti piisaa. Käydään katsoa tässä Adria Matrix Access 670. Täällä olisi tämmönen, minkä meikäläinen halusi ainakin omaan meidän matkailuautoon. Tämmönen U-muotoinen sohva ja sitten tietysti tää pöytä liikkuu tässä niin kuin tänne päin ja sitten tossa olisi tilaa ja paremmin. Muutenhan tää on hyvin samannäköinen kuin meilläkin. Niin tässä on ehkä kivempi tämä makuutila. Nämä on niin kuin pitkittäin täällä, kun meillä on poikittain. Ja tässä Matrix Supreme 140 tonnia. Katsotaan vähän miltä tää näyttää. Tää ei olekaan Fiatti. Tää on varmaankin Mese ehkä. Näyttäisi ainakin noin tuuletussuuttimet siltä. Täällä on hyvän näköinen tää sisusta. Vähän tämmöstä tummempaa. Ja täällä myös tämmönen samanlainen pitkittäisvuode. Täällä on tämmönen hyymeri. Tämmönen klassikko. Käydään kurkkaamassa täältä. Retroa. Ja tuolla vielä toi alkoholisänky. Tää on kans hieno. Lisää retro. Toyota Crown farkku vetää tämmöstä Monza helmiorvokki näköjään nimeltä. Se just on se vanha. Joo, makeita nää retrokamppeetkin. Tää on hieno kokonaisuus kyllä. Tosi hieno. No niin, tässä on tämmönen reilu 100 tonnin Adria retkeilyauto ja käydään kurkkaa, minkälainen tämä on. Jos sais ihan itse päättää, niin mä ottaisin tämmösen retkeilyauton, vähän rouheamman semmosen maastoversion, mutta onhan nää vähän tämmösiä ehkä ahtaita. Sitten meidän käyttöön, vai mitä Janne? Ei. Tällaisen mä haluaisin. Hymer Venture S. Tää olisi makee. Vähän tämmönen rouheampi maastoversio. Siellä on niin paljon sisällä ihmisiä nyt. Täytyy mennä vähän myöhemmin katsoa. On komeet vanteet ja maavaraa riittää. Ja hintaa melkein 300 000. Ja on hieno. Täällä on tätä härpäkeosastoa sitten tuolla ja retkeilysettejä ja muuta sellaista. No tuolithan on itse asiassa tosi tärkeät, koska perinteisesti karavaanarithan parkkeeraa retkeilyalueelle ja vetää tuolit siihen ja istuu vähintään 7 tuntia siinä auton tai vaunun edessä. Sen on syytä olla mukava. Se on ulkoisia virta-asemia. Tässä on Bluetin
virta-asemat ja meillä on noita EcoFlown vastaavia virta-asemia. Tai ne vastaavia, oma merkkinsä tietysti ja omat ominaisuudet, mutta nämä on kyllä hyviä. Sitten yllättävän tehokkaita noi aurinkopaneelit näissä. Ainakin ne EcoFlown paneelit, niin todella tyytyväinen niihin. Tämmönen on ihan hyvä olla olemassa ihan omakotitalossakin varavirta lähteenä nykyaikoina, kun ei koskaan tiedä mitä tapahtuu. No niin, tästä löytyi nyt vessalukemista matkaan mukaan. Reimon tämmönen kuvasto. Otetaan tää. Myös vapaa-aika.com on aika isolla härpäkeosastolla täällä mukana ja täältä löytyy kaikenlaista. Täytyy katsoa itse asiassa löytyykö täällä semmonen kastelukannu meille, jossa olisi, tai vesikannu, jossa olisi semmoset tulpat molemmissa päissä. Täällä on tämmönen teardrop-vaunu, joka joskus kiinnosti meikäläistä. Mä luulen, että tuosta asuntoautosta, joka on kumminkin kohtuullisen tilava, niin siitä ei ole paluuta tällaiseen enää. Että se on pikemminkin päinvastoin, että isompaa autoa jossain vaiheessa. Mä luulin, että on aika pieni messu, mutta täältähän pääsee näköjään siirtyä tänne toiseen halliin. Ja täällä tarjonta jatkuu. On autoa ja vaunua ja kaikkea mahdollista. Nyt yksi tämmönen vaunu tähän Knaussin Südwind 650. Välillä miettii, että olisiko tämmönen vaunu kiva. Näissä on kyllä enemmän tilaa. Tilaa kyllä sitten. Tämmönen saarakevuode ja se mikä tästä tekee niin kuin tilavamman, niin tää leveys ja sitten tää etuosan sohva tässä. Tää tekee tästä tilavamman sitten kuin matkailuauto. Ja nyt tultiin Kaben osastolle. Kabella on kokonainen halli täällä. Täys. Nää on kyllä hienoja. Tommonen joku Kaben matkailuauto Mersu-alustalla, niin olisi aika jees. En vaan tiedä mikä tässä uusissa Kaben matkailuautossa on, mutta tuo maavara on todella pieni. Maavara on todella pieni, varsinkin kun nämä ei ole näköjään näissä uusissa enää noita laskeutuvia portaita laittanut ollenkaan, vaan se porras tuodaan tuossa tollain kiinteänä tuohon alas, niin se pienentää tätä maavaraa aika lailla huomattavasti. No tuolla on tommonen porras, mutta siinäkin tulee kumminkin alaspäin tosta kohtaa. Okei, no on nää Adrian Matrixitkin, niin nää on hienoja. Pikkujutuilla, esimerkiksi nämä takavalot on niin todella tyylikkäät, niin pikkujutuilla saa paljon aikaiseksi. No niin, täällä on valittu meille vaunu. Tää on kuulemma hyvä. Katsotaan. Kiva sohvaryhmä. Keittiö iso. Kapea, mut korkea kaappi. Tossa on yksi sänky. Täällä on tämmönen joku työtaso. Sitten täällä on kerrossänkyjä ja vaatekaappeja. Kolme kerrossänkyä kyllä. Ja sitten täällä on vielä iso suihku ja veski. No niin, tässä olisi kyllä tilaa. Joo, kaappitilaa on kyllä todella paljon. Toisaalta kun tää on niin monelle ihmiselle, tää on aika monelle. Ainakin 5 tai 6 makuupaikalle. Ajaksin hälytysjärjestelmä, vartiointiturva, systeemeitä. Nämä on kyllä hyviä. Meillä on tuossa meidän matkailuautossa ja varauksetta voi suositella näitä. Ne oli ne messut siinä sitten. Oli ihan kivat messut ja siellä oli paljon nähtävää ja koko tuo messuhalli täys erilaisia karavaan-elämään liittyviä juttuja. Suosittelen kyllä
tulemaan, jos tämmönen karavan homma kiinnostaa. Aika paljon ihmisiä nyt. Me ollaan täällä niin lauantaina tultiin vähän 10 jälkeen, jolloin aukesi 10, niin tosi paljon porukkaa täällä. Mutta kivat messut. Palataan seuraavalla videolla. Moro!